Minä kuulutin. Ja mahtava. Kiva olla täällä. Harkkuussa vakkeita Helsingissä. Soitan teille omaa tuotantoa elektronista sellumusiikkia. Aloitan rohkeasti kappaleella, jonka nimi on Loppu.
Nyt. Thank you.
mahtavaa jengiä, kun ne lisää ja lisää huvukia, että on niin lähtää kivaa. No mahtavaa, että olkaa täällä. Seuraavaksi ajattelin soittaa tuon kolmannelle kaikista kummallisimman kappaleen. Sen nimi on The Cloud. Thank you.
Kiitos paljon. Mahtavaa. Se on ainakin nuorettu. Tämä prosessi on vähän tällainen niin kuin teknisesti haastava, niin sanotusti, kun yksin studiossa teen levyjä ja sanon kaikkea kivaa ja sitten mitä siellä studiossa, mitä soitellaan vaan aikaa ja aikaa riittää ja kaikkea, ja sitten pitäisi tehdä keikalle yksin päin ja yhdessä, mitä täällä tehdään. Mä kuitenkin tykkään kauheasti niistä levyn arreista, niin sitä haluaisin kunnioittaa niitä. Niin yritän soittaa vikaisen niin kuin pystyn ja vika kuppaan täällä niin kuin niin pystyn. Ja... Mutta sitten välillä on vähän sellainen fiilis, että haluaisin ehkä mennä takaisin biisin ytimeen. Kuten tämä seuraava ale, se on tuossa myöskin tuolla kolmannella levyllä, aika sellaisena isona elektroreisilla, niin nyt siitä sellainen hyvin fiilis. Vero. 25 steps to heaven. Thank you.
Okei, nyt olisi koska semmonen juttu, että nyt lauletaan. Minä Lilialle te laulatte, eikö se olekaan tosi heikko? Ja lujaan. Yeah.
Kyllä on, kyllä tämä hyvä biisi surullista, mutta totta, ei se ole se biisi. Tuota biisi nimi on Hunger. Thank you.
No, it can't stay, I mean, it's in your car, bro.